Muistatko mut? Soita poliisi. Vähän väliä käyvät. Mä olen sanonut, että ei ole tänne mitään asiaa, kun pitävät sellaista älämöllä, että asiakkaat kaikko. Ja kun selkänsä kääntää, niin varastavat. Miten ne on varastanut? No ei nyt varastanut, mutta varastaisi, jos ehtis. Ne tulevat tänne koettamaan. Oikein yrittävät ärsyttää. Eli ne ei ole tehnyt mitään? No se yksi tyyppi uhos tappaa mut. Se on laiton uhkaus. Eikö se mukaan ole poliisiasia? Tunnetko sä nämä nuoret? Miksi ne on valinnut just sut silmätikukseen? Ei mitään hajua. No en tee tuntomerkkejä. 16-18-vuotiaita. Pari suomalaista on loputtu tätä rättipäätä ja neekeriä. Mä kävin eilen pelaamassa mun pikkuveljen kanssa hedelmän peliä siellä, kun se äijä heitti meidät pihalle. Ihan ilman syytä vai? Mikä sen käden sun veli on? 13. Sit saa pelaa. Joo, mut se äijä alkoi huutaa kaikkea, että me varastetaan ja rupes nimittelee, tiiät sä. Miten se nimitteli? No ei sen väliin, mä hoidan se ite. No et sä sitä kyllä itse hoida. Sä voit tehdä siitä rikosilmoituksessa nimitteli sua. Mutta te ette enää mene sinne. Te ootte kiusannut häntä ihan tarpeeksi. Joo, mutta ei me tehty mitään. Ihan sama mitä teitte, mutta sä oot fiksun oloinen kaveri. Varmaan keksit jotain muutakin tekemistä, jotain järkevää, eiks niin? Joo. No niin, hyvää päivän jatkoa. Maikki, onko puhelinta mukana? Mitä nyt? Sun pitäisi soittaa. Kyse on sun pojasta, se asia on kuulemma kiireellinen. Varsinkin rouva. Herra, tuntuu olevan ihan 100 metriä tossa. Sanoitko Perhon kadulla? Perhon kadulla. Tossa, Joo. hyvä. Jani! Joo. No niin, muistetaan sitä. Eli että ei enää mitään asiaa. Mä sanoin, että jos te jätkä vielä kerran tulee tänne. Mä näytän sun. Mitä sä teet? Haluatko nähdä, mitä mä teen? Hei! Nyt ei enää sanaakaan. Sinä pistät sen mailan pois. Ja te, jos ette halua putkaa, niin tuutte tuohon pihalle mun kanssa. Sedalla on vähän asiaa. Se kanssa. Mitä muuta mä voin tuollaisten elukoitten kanssa? Farah Abdul Rahman. Okei, nyt mulla on sun nimi. Mä en tiedä mikä tää leikki on, mutta se saa luvan loppuun. Nyt te ette enää mene tonne. Et sä voi sitä kieltää. Suomi on vapaa maa. Mitä sä oikein haluut siitä? Vähän kunnioitusta, tiedät sä. Okei. Noinko sä luulet sitä saavasi? No ihan sama. Sä nyt muuteskaan et tajuu. No ehkä en taju. Mä toivon, että sä tajuut tän. Mä oon juossut sun takia nyt 2. Luota muuhun, sä et halua tavata mua 3. kertaa. Okei? Mitä sä sanoit sille? Ihan vaan puhuttiin niinku mies miehelle. Silleen, että viestikin meni perille. Pahoinpitely, Perhonkatu 6, nuorisojoukko, jossa 2 arabia, somali ja pari suomalaista. Eikö teillä ole 3. kerta tänään sama osoite? Pysähdy! Pysähdy! Lopeta se riuhtaminen! Puu kiinni nytte! Lopeta se riuhtaminen! Käsi sivulle! Kohdan kiinni. Sivulle! Tarvitaan Hyvä. kuljetus Perhon Käännä kadulla. ympäri! Lyö poliisi. Sitten mä tavautua. Päästä irti. Pakkohan sut on raudottaa, kun sä et niitä tajua. Sattuu. Ai. Puhetta uskot. Nyt toinen käsi. Hyvä. Noniin. Loppuhan se höpötys. Saatana, kun ei sanaa usko. Mä olisin hoitanut tän nätisti, mutta ei kun ei. Rousku ja Raninen, Rousku vastaa. oletteko te siellä alhaalla? No tän olemassa ei pääse. Sä et oo töissä tuntovinas mua. Miten niin? Sanohan mä huomenta ja kiitos. Sitä mä en kestä, että mun pitäisi vielä rahoittaa jonkun kusipään varastelut. Perkele! Se loppuu nyt! Saatana! Mä tarvin pari rullaa mattoa.
Älä jumalauta. Et kai sä mun nimeeni siellä neuvolassa sanonut. Tietenkin sanoin. Annoin nimen ja osoitteen. Mä sanoin, että me asutaan vielä edelleen, mutta muutetaan ihan pian yhteen. Ajatteko mennä naimisiin? En mä tiedä. Ei meinat. Vaikka mä vaan myyn maalia, niin oon mä silti ihminen. Saatanan kiristäjä. Saatanan varas. Jos ravistaa katon päätä tälle nopeasti, näyttää sieltä niinku hurkki pysähtys paikalle. Mulla menee päivä pilalle, kun mä käyn tässä varastossa. Kuulee. Niin mullakin. Risto Kaskilahti. Kaskilahti esittää itseään. Ripa, moi. Sä oot kuule hauskin mies, kun mä tiedän. Kaikki rakastaa Ripaa. Voi jumpe! Risto. Mä en voi lainata sulle enempää. Se on ihan Kuutamolla. Kaino, onko se on halvaantunut? Sä oot neliraaja halvaantunut. Miltä se tuntuu? Kaulasta alaspäin paljon miltä? Terve Ripa. Miten se on mennyt? No, mennyt paremminkin. Mä en halua, että sunkin elämä menee pilalle. Tada! 30 000. Tää on helvetisti rahaa. Ripa ei ole ikinä ansainnut niin paljon kuin nyt, ja toi tulee joka kuukausi. Mulla on sulle yllätys. Mä en oo enää halvaantunut. Sä kertomus! Arvaa, kuinka moni ihminen ajattelisi, että sä oot keksinyt koko jutun. Ura on alamäessä ja haluu huolella. Alamäessä, mistä sä puhut? Olen suomalainen näyttelijä, Pasi G. Happonen. Sun toinen nimi on Taneli. Mä voisin olla Pasi G. Happonen. Ja missä sä sitten muka oot näytellyt? Mä oon näytellyt Hyvinkään teatterissa. Varkaudessa olin yhden kevään. Lähde menee. Mikä sun ongelma on? Näytäks mä sellaiselta mieheltä, jota kiinnostaa rahaa? Näytät. Jos mulla ei löydy tarpeeksi hyvää roolia, mä kirjoitan sen itse. Mun vaimokin rakastaa Ripaa. Ei rakasta kauan. Nähdään Ripaa. Ripa. Ripa Kaskilahti. Ripa. Risto. Onks tää joku komedi? Se on draama. Dramaattinen thrilleri. Elämää suurempia henkilöitä. Joo.